kaksi ykkösiä ja hyvää palloa tällä ihan pientä syöttelyä. Tälleen tekee, eihän ne hirveästi mitään puolenvaihtoa sitten harrastanut tai mitään tämmöisiä. Mutta et ne oli liikkuva joukko, lietin kärjeltä liikkuvia ja hyvin pallokkaan ja se näkyy tänne. Mutta ei, siis sanotaan näin, että kun sen näkee, että se jatka on siinä vieressä, niin siinä ehkä on vähän enemmän skarppina, ettei anna tilaa. Tärkeää nyt etenkin itselle, kun itse on tämmönen vähän isommakokoinen laitapakki, ettei anna niinku liikaa tilaa, että saa kysyä palloa, että siinä ollaan lähellä. Et siinä mielessä tuntuu ehkä jopa paremmalta, että siinä on Benzema, kun joku ihan... No, Ranska Engin nyt on täynnä tähtiä, mutta jossain muussa niin ehkä siinä on enemmän, kun on enemmän kunnioitusta, niin enemmän itsekin haluaa näyttää, että kyllä mä toi jätkän, niin kun saa pallon pois ja voitan nyt. Mitä sun mielestä tapahtui sen Ranskan maalissa? Nyt on paha sanoa tähän väliin, mä en muista. Siis en mä muista, että se oli vastahyökkäys, siitä mä en muista oikein mitään muuta. Kuinka paljon sitä on laitapakkina niin viime aikoina? Mä tällä kaudella kaksi kertaa pelaan joukkueessa laitapakkia. Mutta ihan niin aikoina, että mennään ihan hyvin kuitenkin. Ja nythän mä oon siis maajoukkueessa tietysti pelannut niinku viimeisen Latvia-peli oli vaikka. Yeah. Jos Jukka sairastui ja sait kuulla vähän ennen ottelun alkua, että sä pelat tavauksessa? Joo, siinä kävi, että tehtiin ihan, niin kuin ihan oikeastaan kaikki niin kuin tää meillä on aamureitinä vedettiin ihan julkion avauksessa. No sit tuli ottelupalveluja, että siitä tuli tieto. Ei se mitään mesta tulee, niin se pitää käyttää. Totta kai ilomieli mä pelaan, ei siinä mitään ruveta yks kakailemaan vaikka Ranskaa vastassa, ettei mä halua pelaa. Totta kai olin tosi iloinen, että niin kuin taas puhuttiin, että tuntuu Benzema tulee vastaan, totta kai mä olen tosi iloinen, että pääsee semmosia kuntia vastaan pelaa. Että on, ja näyttää omaa ja katsoa etenkin missä oma taso menee. Et ei siinä paljon kerennyt jännää, sanotaan näin.